Työskenneltäessä syvemmillä vesialueilla ja vaativissa olosuhteissa Big Float varustetaan lisäponttooneilla. Suuresta tilavuudestaan huolimatta lisäponttoonit on helposti irrotettavissa ja kiinnitettävissä. Tämä on vain harvoin välttämätöntä, koska hydraulisesti toimivan ponttoonien levityksen ja kavennuksen avulla koneen leveyttä voidaan nopeasti muuttaa esimerkiksi kuljetusta varten. Lisäponttoonit mahdollistavat myös niihin asennettavien ankkurijalkojen ja hydraulisten potkurien käytön työskentelyn tehostamiseen. Irrottaminen sisältää 3 vaihetta: pulttien irrotuksen, hydrauliliittimien irrotuksen ja ponttoonien kiinnityskoukkujen vapauttamisen yksinkertaisesti laskemalla ponttoonia alas. Ja asennus tapahtuu sitten päinvastaisessa järjestyksessä. Lisäponttoonien toiminnot sekä helppo irrotettavuus yhdistettynä hydraulisten ponttoonien levitykseen ja kavennukseen ovat lyömätön yhdistelmä.